Hei, tervetuloa taas Pääty TV-pariin. Nyt tällä kertaa meillä on mies haastattelussa, joka hirveästi tässä esittelyä kaipaa. Ati Kismaa, tervetuloa haastatteluun. Kiitos paljon. Mitäs kuuluu? No mitäs jalkapallon parissa tässä työskennellään ja just on pitänyt jalkapallokouluja Lieksassa. Se oli mieletön elämys. Nurmikenttä, semmoinen 4 pallokentän kokosta ja yhtä jalkapallolia, joka siellä pelaa, paitsi meidän leirikoulussa oli 60, mutta tämän maisemat. Ja kyllähän tämä jalkapallo yhdistää meitä ympäri maailmaa. Sitten MM-kisojen esikarsintaa seurasi aika tiiviisti, että oli ihan kivoja matseja. Parhaillaan menee naisten sitten fudismatsit. Facebookin kautta on vähän seurannut sun kirjoituksia ja niin edelleen. Sä oot voitottanut, että sä oot aika innoissaan tuosta tulevasta kirjasta, mikä nyt on tekeillä ilmeisesti. Haluatko kertoa siitä jotain tässä? Siinä on semmoinen lähtökohta, että viime syksyllä oli PK37, joka on iisalmelainen seura, niin sen 75-vuotisseminaari. Siellä silloinen huippujalkapallojohtaja Petri Jakonen, mä siteeran aika tarkasti häntä. Hän otti PowerPointit esiin ja sanoi ennen Jari Litmasta ja Sami Hyypiä suomalainen jalkapallo ei ole saavuttanut mitään. Ja jumalauta, mä kimmastuin, kun mä tiedän tasan tarkalleen, että siellä on ennen jo meidän sotia ollut loistavia pelaajia HIK:ssa, muun muassa 3 kultamitalia voittajat, joka kaatui sitten Antero Mäki jatkosodan aikaa. Mutta sitten jos mennään 50-60-luvulle, niin Lauri Sytköset, jotka pelas Ranskassa ammattilaisena, Nils Rigberg, Kalevi Lehtovirta. Jos mennään ihan 60-luvulle, niin 2 Pohjolan mestaruutta, 64-66, ja siellä Juhani Peltoset Hamburi SV:ssä ja Arto Tolsan sitten lähtö Belgiaan. Ja satoja mestaruussarjan maestroja, jotka on pelannut satoja pelejä. Silloin Timo Kautonen, joka voitti 7-8 Suomen Cupin mestaruutta 5 peräkkäin lahjareippariveissä. Ja tietenkin Kai Paalmanen yhtenä suurempana, joka 60-luvulla veti Olympiastadionille joka matsii 10-17 000 ihmistä. Siis. Niin kyllä mä siitä kimmastuin sitten ja nousin kapinaan. Ja sitten Kaitsu kuoli tässä viime keväällä ja olin siellä siunaustilaisuudessa. Ja mä näin niitä iäkkäämpiä pelaajia, jotka niin kuin vetää viimeisiä hengenvetoja, niin josta joku pelaaja ei tiennyt, missä ne edes on, niin kyllä sitten tuli semmoinen niin kuin viimeinen respekti ja kunnioitus, nyt on pakko kirjoittaa näille pelaajien tarinan ylös. Ja on koonnut sitten semmoista 100 maestroa, jotka on pelannut mestaruussarjassa 1960-1989. Siinä on semmoinen anekdootti, että mestaruussarja 60 on ollut aika värikäs ja Matti Sundelin, niin Tepsin parissa teki 7 maalia Pietarsaaren Rottia vastaan, mutta loukkaantui vakavasti seuraavalla kaudella. Ja sitten se on mun omaa niin elämänkaarta. Mä olen 3-4-vuotias silloin ja Haakassa ja Munkkiniemen seudulla sitten ensimmäiset fudisaskeleet ottanut. Ja kun Faija pelasi mestaruussarjassa kanssa, niin oli luonnollista, että me mentiin pallokentälle ja Stadikalle kattoon niitä matseja. Eli siis lyhyesti sanottuna niin erilaisten maestroiden tarinoita tulossa samojen kansien väliin. Koska tämä pitäisi olla julkaistu? Tämä tulee jouluna, varmaan joulumyyntiin. Et nyt on semmoinen aikataulu, että syyskuun ekaa päivää tekstit. Ja tänään kävin sitten klubin arkistossa, jossa leikekirjat ja valokuvat on sikin sokin kaivamassa niitä. Ystävällinen Markku Peltoniemi niin vähän. Mä olin sanomassa, että onko tämä arkisto se Peltsin pullakko. Sitten se ihmetteli, kun mun kuvia ei ollut ollenkaan, niin se epäili, että mä oon varastanut ne. Se on, en mä omia kuvia varasta. Täytyy tässä sanoa, kun Mutsilla on tapana ollut ostaa joululahjaksi joku kirja, niin tästä terkut Mutsille ja tämä kirja poistuu sitten ensi jouluna. Odotetaan ainakin itse sitä innolla. Siellä on semmoisia pelaajia, jotka ei ole hirveän tunnettuja, siis jotka on ollut työmyyriä. Kun mä Kuopiossakin yhtä kaveria törmäsin, niin mä ajattelin, että mikäköhän tuon kaverin niin tausta on. Niin mä kysyin, että paljon sulla on mestaruussarjan pelejä, siis nykyisiä veikkausliigapelejä, niin se sanoi 275. Mä olin, oho, pakko ottaa kirja. Kriteerinä on 200 mestaruussarjaottelua tai muuten värikäs persoona. Silloin täytyy
muistan sitä ajankuvaa, että oli hirveän vähän pelejä ja sitten niin ei saanut vaihtaa esimerkiksi 60-luvulla yhtään pelaajaa ja ainoastaan maalivahti. Ja siellä on monia pelaajia, jotka on istunut koko elämänsä vaihtopenkillä. ei saanut vaihtaa. Siitä on semmoinen Pietarsaaren Rod Hakamatsista. Hakalle oli tärkeä voittaa se peli, niin kun ei saanut vaihtaa yhtä pelaajaa, niin valmentaja sanoi sitten Hakan pelaajalle, että viestitti pelaajalta, että sanokaa Kumpulamme Markulle, että se loukkaantui, että se näyttelee. Ja niin Markku näyttelee sitten, kun loukkaantuneen pelaajan sai vaihtaa, ja Markku näyttelee, että se loukkaantui, mutta huonot säkäkävit, Haka tekee maalin, niin Markku unohtaa, että se on loukkaantunut, se lähtee tuulettaa kesken sitä maalia. Ja Trot tekee protestia, tulee uusinta matsia. Hienoja tarinoita. Joo. Niin, itsekin nyt muistetaan ja tunnetaan tuommoisena, mitä mä sanoisin, värikkäänä persoonana ja tuommoisena, niin mitä sä koet niin kuin nykyään Suomi-futiksessa, niin onko tarpeeksi semmoisia persoonia? Tai kautta, niin kuin, en mä tiedä, tuntuuko se sun mielestä semmoiselta, että jotenkin vähän harmaata, vai onko se vaan, että niistä ei kirjoiteta tarpeeksi? Kyllähän niistä kirjoittaa 10 kertaa enemmän kuin Kai Palmanista parhaimmillaan. Se mua ainoittaa, niin katsoin noita vanhoja leikekirjoja, niin siinä oli Pentti Stykistäkin, joka siirtyi sitten työväen seurasta Kultsista tuonne klubiin, joka oli ainutlaatuista 50-luvulla, niin tekisi jossain matsissa 5 maaliin. Pienellä oli yhdellä rivillä, että Pentti Stek teki 5 maalia, mutta oli muuten surkein. Tänä päivänä se olisi ollut Ilta-Sanomissa lööpit, että Pentti Stek 5 maalia, Veikkaus oli kauttelussa. Mutta se värikkyys on varmaan sikäli, että on mennyt aika vakavaksi tämä touhu. Ja jotenkin Tepsi sai hyvän näpäytyksen näitä amatöörejä, kun pankkivirkailija lähtee 8 töihin ja pääsee 4 ja tunnin ruuhkassa menee harjoittelemaan. Niin ja sitten ne tiputtaa nämä luksemburilaiset Tepsin jatkosta. Mä oon monta kertaa miettinyt, että onko se pelaajille pelkästään hyvä, että ne on fudaajia ihan oikein Suomen mittakaavassa. Että voisiko sitä niin kuin olla vähän duunissakin jossain. Että tavallaan se, kun saat jalkapallossa, elät sen 24 tuntia vuorokaudesta. Mä itse koin ainakin, kun mäkin olin semmoinen kotimainen ammattilainen tavallaan, niin siinä ei pyöri päässä mitään muuta kuin jalkapallo. Ja sitten tulee semmoisia vakavia niin kuin fiilareita, ei niin kivoja, ei huumoria ehkä, ja tulee semmoista hampaa tirvessä otteita. Kyllä ne on aika jänniä kysymyksiä, että minkälainen mentaliteetti Suomen jalkapalloon sopii loppujen lopuksi. Valmentajat on muuttunut hirveästi, että se on myös yksi, jotka rajoittaa tätä. Mä olin Myllykoskella katsomassa joskus vuosituhannen vaihteessa MyPan matsia, kun joku, oliko se Lindström, syötti alaspäin pallon, niin Malinen nousi, jos se vittu vielä kerrankin syötät alaspäin, sä tulet vaihtoon. Ei siinä hirveästi pelaajalle luovuttu. Mitä sä muuten näet Suomi-futiksessa tilan tällä hetkellä? No mä oon hirveän onnellinen kannattajista ihan oikeasti. Siis osa kannattajista on ihan makeita ja hyviä. Tulee hienoja fiilareita, kun ne laulaa kuitenkin ja kannustaa. Että se kulttuuri on mennyt runsaasti eteenpäin. Mä en ole hirveän onnellinen näistä muovikatsomoista ja kupeista. Et jotenkin tässä tekonurmessa ei ole sitä nurmen tuoksua, mikä kuuluu jalkapalloon. Mutta hyväksyn ehkä sen, alan pikkuhiljaa hyväksyn Suomen olosuhteita nähden, että jotenkin on jo ehdottanut viime vuosien aikana, että yksi veikkausliigan kierros pitäisi pelata talvella. Ihan ajatellen vaan sitten tuommoista pelillistä kokonaisuutta jossain halleissa, että kaverit saisi sen 90 kuukautta peliä. Tämä kausi on niin hirveä lyhyt ulkokentillä, että käytännössä alkaa toukokuussa ja sitten kun on heinäkuussa aina joku helvetin tauko kuukauden tai 3 viikkoa tai sitten näistä tietystä syystä, kun osa joukkoista osallistuu Eurocupiin, jos siellä tulee menestystä, niin taukoja tulee sitä aika lailla Veikkausliigan peleihin. Et se on varmaan semmoinen pointti, mitä niin kannattaa funtsaa. Aivan. Tuossa vähän viitattiinkin jo, että kävit klubin toimistolla peltsivarastoja kaivelemassa. Niin sulhan oli tuossa, oliko se nyt 2009, oli tämä eurovaali. Oli vähän pientä biifiä HJK toimiston kanssa ja niin edelleen. Vieläkö riidat voimassa vai onko sovittu jo? Siis mä oon 50 vuotta ollut naimisissa HJK:n kanssa. Se on niin pitkä avioliitto. Et 60-luvun alkupuolella ihastuin Kai Palmaniin ja moniin muihin pelaajiin, jotka pallokentällä viihdytti ja pelasivat hienoa peliä. 65 voitti, melkein voitti Manchester Unitedin, niin Peltonin ja Palmanin maalatessa. Mutta sitten 68 ja oikeasti liityin 10-vuotiaana
HJK Niemenmäki. Et siitä tulee nyt kohta 50 vuotta, mitä tässä on nyt 5 vuotta. Ja tota, niin siitä saakka HJK on ollut. Et klubihan oli mulle muutenkin kuin jalkapallo. Et mähän pelasin käsipallon HJK:ssa ja mä olin ihan mestaruussarjassa. Jos en hirveästi valehtele, niin ollut aina 15-vuotias, kun pelasin ekan mestaruussarjaottelun käsipallossa. Et aika paljon jalkapalloa, että silloin pelasi käsipalloa. Et meillä oli näitä mestarifudajia siinä käsisengissä, Alajan Pertti, Paavo Heinosta, Arska Klingavainnaata. Ja, et ne oli niinku molemmissa, tai monissakin lajissa taitureita. Mut sitten tani, se klubin niinku kasvu HJK Niemenmäestä 68, niin tuohon 74 A-nuorten Suomen mestaruuteen. Mä pelasin vielä 75, mutta saatiin vaan hopeeta silloin A-nuorissa. Toki saatiin EM-18-vuotias hopeeta, että saatiin kaksi hopeeta, molemmat oli ihan kivoja. Mutta siinä oli sitten semmoinen oikein klubin tarttuvuus, että ei sitä saa ikinä pois. Se oli aika makeata aika. Ainahan me saatiin Kuopiolla sitten saatana turpaa. Pelejä ei ollut paljon, siis ne oli elämyksiä täällä pääkaupunkiseudulla. Sitten oli muutamia kovia joukkoja, Käpä. Mä tuossa Lieksassakin kysyin nappulua, että no arvatkaapas, kun Atikki on pelannut 68, 75, 8 vuotta vai 9 vuotta HJK junioreissa, niin arvatkaa monissa turnauksissa me oltiin, niin sitten ne alkoi ynnää, että no HJK, vau, ja ainakin ne alkoi laskea omiakin vähän, no ainakin 30 turnausta vuoteen, 40 turnausta vuoteen, kyllähän siitä tulee varmaan 200-300 turnausta. Sitten me oltiin kahdessa turnauksessa, vuonna 68 oltiin nappuloiden SM-kisossa, ja pysähdyttiin tuossa matkalla Lahteen johonkin bensa-asemalle ja meidän paras pelaaja söi 4 munkkia. Valmentaja näki sen ja laittoi pelikieltoon ja hävittiin Kupsille 4-1 ja tiputtiin ekalla pelillä pois. Sitten toinen oli 75, kun oltiin pelti kiinni murkuikäisenä Vaasassa, voitettiin toki se turnaus. Siinä on ne kaksi turnausta, mitä mulla oli. Siitä niin kuin tämän päivän juniorijalkapallo, jossa on turnaus viikosta viikkoon ja aina miettii, että milloin ne ihan oikeasti lepää ja milloin ne ihan oikeasti treenaa niitä taitoja, että kun mennään turnauksesta turnaukseen. Totta. Niin, siis oikeastaan viittasin tässä aikaisemmin siihen, että tuota, niin, tuohon klubin toimistojuttuun siis oikeastaan sillä tavalla, että... No klubihan on porvariseura ollut siis niin. Aina kautta aikoja ja siellä on ollut johtokunnasta tuota, niin porvareita. Kansanedustajia, ei kansanedustajia, mutta valtuustossa olevia kavereita, jotka on edustanut sitä kokoomuspuoluetta pääsääntöisesti. Ja kun tietää sen tausta, että siinä on kapitalistiset voimat takana aika pitkälle ollut kautta historia, Yrjö Kokko ja Olli Lyytikäiset, Solli-Pekka isät ja kaikki kumppanit, Salomaa Jukka, joka oli loistava ihminen, niin jos sitä puolta ajattelee, niin kyllähän aina tämmöinen pieni vasemmistolaisuus tai siellä aiheuttaa kränää ja tota, niin jotenkin sitten tämmöinen kulminoitu vaan siihen EU-valeen, kun mä aina vuodesta 70 kuulin jonkun klubilaisen valtuustoehdokkaan mainoksen Olympiastadikalta entisellä Bolliksilla. Sitten mä soitan aamulla ja mä sanon, että mulla on vähän rahaa tässä, kannattaa tuo antanut. Sieltä tulee eka vastaus, että joo ilman muuta, mutta sitten tulee jonkun tunnin kuluttua, että no kuule ei käykään. Kyllä tota, niin siitä niin kuin nousi hernenokkaan. Joo, sitä mä tuossa itse asiassa nauraskeltiin Kuvajammekin kanssa tuossa, kun tänne tultiin. Me ollaan täällä Kalastajan torpalla, täällä lähiönpojat juo 5 € vettä, ehkä vähän meillekin erikoinen mesta täällä, mutta sopii nyt tähän hetkeen hyvin. Niin, oikeastaan tuossa tuli puhettakin noista perinteistä sun muuta, että koet sä, että klubi niinku vaalii tarpeeksi omia perinteitä, mitkä on kuitenkin aika hienoja. Ei meillä ole semmoista ollut hoiko se kulttuuri. Nyt kun mä oon haastellut näitä maestroja, niin se on paljon voimakkaampaa Valkeakoskella. Varsinkin se on varmasti kaikista voimakkaanta Hakan. Että siellä Juhani Pelto ja kumppanit, jotka pelas 60, ne on vielä tähtiä, Big Staroja ja Mister Hakoja. Ja sitten varmaan Lahden Reipas on semmoinen hyvä yhteisöllisyys, että siellä vanhat pelaajat kokoontuu Vaasassa kokoonnutaan kahvilaa, torikahvilaa ja kyllä nämä fudajat kokoontuu aika monessa paikkakunnassa, Turussakin ne kokoontuu ja niillä on senioritoiminta. Tämä on ollut vähän liikaa varmaan Markku Peltoniemen harteille, jolla on vähän muutakin hommaa ollut tässä parinkymmenen vuoden aikana. Pelaajat saadaan syyttää varmaan osaksi itteemme siitä, mutta ehkä se klubin niin kuin
dilemma on tämmöinen, että pelaajat on jätetty aikoinaan ihan raukkamaisesti niin kuin seurasta veikkaa. Että siellä on tarinoissa niin kuin tulee selvästi esille, että on tullut kirje kotiin, että jos et palata verkkareita puhtaana pestyksi, niin saat vuoden karanteeniin. Ja vittu, kaveri on pelannut ehkä 15-20 vuotta juniorijät ja mestaruussarjat, niin kyllä tämmöinen katkeroittaa siis pelaajaa. Ja sen anteeksi antaminen, niin se on aika tärkeä prosessi. Et viime vuosina toki HIK on vähän edistynyt tässä, on Hall of Famea ja on kutsuttu pelaajia. Tuossa on varmaan sitten viimeiseen veikkausliigakierrokseen KuPSiin vastaan, niin on Peltsikas juteltiin, kun muutamat ikääntyneet jo pelaajat, jotka ihan oikeasti on niin kuin aika huonossa hapessa, niin toivo sitä, että vielä kerran saisi kokoontua. Ja sitten tämä mestareiden niin kokoontuminen. Mutta täytyy muistaa, että kuinka monta tuhatta pelaajaa HIK:n kautta on lähtenyt siis tähän jalkapalloharrastukseen mukaan, huolimatta siitä, että kenties ne on lopettanut 13-14 vuotta, mutta ne on ollut klubissa kaupungin osajoukkueessa, josta niin kuin lähti aikoinaan nämä niin sanotut West Hamit, Juventukset, ne oli näiden nimillä silloin 60-luvun alkupuolella, ja sitten ne muuttui sitten ihan niin kuin oikeaksi nimiksi Niemenmäki, Kannelmäki tai joku muu, mutta että jotenkin jää miettimään, että jos olisi hyviä viboja näillä meidän junnuilla ollut kautta aikojen, niin 20-30 viimeistä vuotta, niin kyllä Stonera tai mikä tämä Stadikka tässä, niin se olisi loppuun myyty joka pelissä. Et mikä siinä on, että klubi koetaan semmoinen suhmakkaaksi, niin kuin, se on vähän semmoinen vallanhallitsija, joka on aina niin kuin, muiden yläpuolella. Ja kyllähän mä nyt sanoin, että Olli-Pekka Lyytikäisen niin kuin, eikä tietyissä esiintymisissä ja ulostuloissa, niin pitäisi olla vähän enemmän semmoista ymmärtämystä niin kuin entisiä pelaajia kohtaan ja sitä menneisyyttä kohtaan. Että ei olisi aina vain sitä tulevaisuutta, että nyt hankitaan tätä tai vuokrataan Pelvas KuPSiin edes peliksi. Okei, se on bisnestä tänä päivänä, että se on aika raakaa touhua. Ja kyllä mä aina jää ihmettelemään, että kun olin itse katsomassa ne kotimatsit mestareiden liigassa, näitä Benficaa ja mikä niinku huuma silloin oli Olympiastadikalla, jossa lumipeitteenkin keskellä oli 30 000, 40 000 ihmistä. Et miksi ne helvetti tuu sitten, kun on Veikkausliigan peli. Et jotain siinä on semmoista. Semmoista kysymystä, joihin niinku pitäisi ihan oikeasti syventyä. Kyllä tämä meidän jalkapallokulttuuri on vaan niin paljon ohkaisempaa kuin jossain muu. Mä olin Juhani Peltosta haastattelemassa pari kuukautta sitten. Mies on jo 80 kohta ja pelasi 60-luvun puolivälissä Hamburg Sportvaren ammattilaisena UVCR:n kanssa useita tai 2-3 vuotta. Ja Postelioni tuli saatana, se koputtaa semmoisen galleria siinä tehtaan kentän vieressä. Ja Postelioni, täällä on sulle kirje, niin sieltä tuli Saksasta jumala taas joku fanikirje ja 50 vuotta on siitä aika. Siis, ja se näytti sitten ihan oikeasti niitä fanikirjat, mitä on tullut viime vuosina ja viime vuosikymmenen aikana, niin siellä oli jumalalta kauhea torni niitä fanikirjeitä. Kyllä se pysähdytti taas. Se oli toki Liina Tukka, semmoinen hirveä taitava kaveri. Se tykättiin siellä Hamburgissa HSV:ssä hirveän paljon. Siinä oli vaan se fanikulttuuri niin kuin yksi osoittaa. Ja ehkä, niin kuin oikeastaan sanoitkin, ehkä Suomesta puuttuu vähän semmoinen ylipäätänsä palloilu kulttuuri. Siis siinä mielessä, että esimerkiksi mitä se on Saksassa tai mitä se on edes Ruotsissa. Ja ehkä tavallaan... Tämä on mediaakin, että niin, sitten niin. Me ollaan orientoitunut tuohon jääkiekkoon, joka mun puolesta olkoon ja pelatko ja kaikkeen, mutta niin jotenkin nämä meidän pelaajat jää tuntemattomammaksi kuin SM-liigan lätkäpelaajat. Se on ihan selkeä juttu, että siellä on aika paljon semmoisia Karalahteja ja Ville Peltosia ja näitä profiileja, jotka nostetaan, niin ei meidän fudiksi hirveästi niitä ole. Että mikä se syy sitten on. Että kyllä vaan niin kuin viime vuosina on yksi fudaaja ollut ehkä ylitse muiden, Litmasen Jari, joka on ollut totta kai ja Hyypiä Sami, mutta sitten jos ajattelee ja seuraajoukkoja täällä kotimaassa, ketkä pelaa, niin ei sieltä hirveästi semmoista, kadun ihmiset meitä kysyy, näytät sen naamataulun, että missä seurassa pelaa, niin ei mitään varmaan havainto, mutta jos sä meet Ville Peltosta näyttää tai jotain muuta, niin kyllä ne heti tunnistaa sen, että toi on ajaa, toi on IFK tai Jokerin tai Tepsin tai kenen tahansa pelaaja. Aivan. Se, täytyy sanoa tässä välissä, että oikeastaan mikä meidänkin just tarkoitus tässä on, että me ollaan haastateltu klubipelaajia tavallaan
siellä on ollut sellaisia tyyppejä, jotka oli ihan tuntumattomia, niin kuin, vaikka itsekin seuraa tarkasti klubia ja niin edelleen. Ja niin kuin, tosi hyviä tyyppejä, siis sellaisia, jotka niin kuin, siis löytyi ihan uusia niin kuin, suosikkipelaajia sun muuta. Ja toivottavasti ollaan saatu tuotua niin kuin, muillekin kannattajille että näitä tarinoita tässä. Mutta niin. Mä rupesin miettimään, mitäs mä sut kyselen vielä, mutta sulla on nyt toi Kaitsun paita tuossa päällä ja Kaitsu oli ilmeisesti sulle aika iso esikuva ja tommonen ja mitä mä ymmärsin, että oli aika kova paikka tää sullekin tää Kaitsun lähtö tuossa, niin haluatko sä kertoa meille nuorille joku hassun tarina vielä Kaitsusta tähän loppuun? No siis Kaitsu oli bohemia, helvetin vittumainen jätkä, että se niin tunsi omaa kuvaa siitä, että se Hoikos on ollut aina vähän tämmöisiä bohemia, että Juha Dahlund oli mun aikaa ja semmoinen taiteilija ja sitten näillä kaverilla oli se pallo kuitenkin niin kuin hallussa ja kyllä se legendaarisen juttu, minkä mä aina Kaitsusta tiedän, on kuullut ja pidän aika faktana sitä, että oli Vaasassa kauheassa räntäsateessa pelaamassa, niin se oli mutaa kenttä täynnä ja niin siellä sitten tuli pari tilannetta, ensimmäinen tilanne tuli siihen 16 pilkkuun ja 16 rajalle ja Kaitsu veti suoraan siitä kulmasta 1-1 tasoitusmaaliin, kun se oli tasoitusmaali ja se oli putipuhdas kaveri ja kaikki muut oli rämminyt siellä mudassa ja olivat yltäpäältä niin kuin ihan likaiset, Andilläkään sanoi niitä puhtaaksi. Sitten tuli vielä vähän sen maalin jälkeen toinen tilanne ja aivan samanlainen identiteetti. Samanlainen tilanne, että sieltä tuli kulmasta niin kuin boltsi ja Kaitsu veti taas volleen ja ne voitti 2-1. No, nämä rapaset ja mutaset jätkät menee koppiin ja Kaitsu tulee totuttuun tyyliin. Sitten valko sinne sormikkainen, jotka oli ihan puttipuhtaat ja kaikki ne pelitamiin. Ne enää sinne koppiin ja sanoi, että kiitos kundit, kun tsemppasit. Se oli Kaitsun tyyli. Et kyllä siitä on värikkeitä tarinoita. Et se osallistui niin kuin yleisön kanssa keskusteluun, joka tänä päivänä on niin kuin aika harvinaista. Pelaaja alkaa keskustelemaan, mutta kyllä sille tuli monet niin kuin huutaa Lahdessakin, niin, että Kaitsu, että mitä sä tuolla kentällä teet, niin se meni sinne huutajalle ja sanoi, että en mäkään tuu sulta kysyä, että kun sä viiden aikaa jaat lehtiä, että mitä sä teet, ja tämmöistä niin kuin pälää, niin kyllä sitten niin kuin kansa nousi jo puoleen väliin siinä. Kotkassa oli kuulemma semmoinen tilanne, että joku veti, niin siellä oli joku maskottipulu siellä Kotka entisellä nykyisellä Arto Tolstadion stadionilla, niin joku klubilainen veti sen sitten niin pelitilanteessa, niin samalla pallo, niin se veti sen pulun hengiltä. 2000 kotkalaista oli ihan kuumana siellä. Että hirveän värikkäätä siis. Toki ne kultaantuu ja muistuu, mutta oli se Kaitsu semmoinen upea persona. Mutta kyllä mä sanon niin kuin Hoikosta kautta historian, nyt varsinkin tätä 50, 60, 70-lukua, niin hirveästi hehkutetaan Kaitsua, ja, mutta täytyy muistaa, että Kaitsun parhaat vuodet oli ihan siinä palloseurassa. Mm-hmm. Se on jäänyt aivan pimentoa, että Peltsihan kertoi hienoja kokemuksia 58, kun Kaitsu valittiin niin kuin Suomen parhaaksi pelaajaksi. Ja sitten me ollaan hehkuteltu Aulis Lytkönen, joka on aika savolainen kaveri vieläkin tänä päivänä, mutta kyllä kaksi Hoikolasta nousee niin kuin mun silmissä ylitse muiden. Että toinen on Reijo Jalava, ja, joka palveli 50 vuotta seuraa, ja toinen alkaa olemaan Peltsi. Peltsin erohan oli aika katkera, että Paavo Enio vainaa 77, niin lähetti sitten kirjeen, että herra Peltoniemi, että palauttakaa verittyjälle osoitteen ja uranne Hoikos on loppu. Sitten tulee postiluhkusta kirjeenä kaverille, joka kuitenkin on 60 lähtien ollut Hoiko kantanut. Ja jotenkin mä näen sen loistavana juttuna, että sitten Peltsi tuli 80 joukkueenjohtajaksi ja antoi ikään kuin sitten, tai pystyi antamaan tämmöistäkin jutut anteeksi ja on toiminut siitä saakka. Että kyllä nämä kaksi kaveria, Reijo Jalava ja Markku Peltoniemi, Hoikolasta nousee ylitse muiden. Aivan. Niin. Mitäs terkkoja sä haluaisit lähettää tässä? No me nyt ensisijaisesti ollaan klubikannattajille tehdä, mutta niin aika paljon muidenkin seuraajien kannattajia katsoa ja maajoukkojen kannattajia, niin mitäs terkkuja sä haluaisit lähettää suomalaisille kannattajille? Mä oon tykännyt niistä riimityksistä, siis tämmöistä positiivista, iloista riimityksistä. Kyllä mun elämäni hienompia jalkapallokokemuksia on varmaan 96 Englannin EM-kisat, jossa Tanskan niin kuin ruligaanit, niin mulla tuli kyyneleet, kun ne veti, niin oliko se We Will Rock You -tahdista tai mikä ikinä biisi oli välillä, mutta ne huusi niinku niitä pelaajiakin yksi kerrallaan, sieltä Smikelit ja kumppanit sinne päätyi katsomaan. Ja sinne ihan oikeasti, jumalauta, tuli kyynelisiä, oliko Sheffieldissä vai missä mä olin katsomassa sitä Tanskan matsia.
se oli niinku semmoista fantastista kannustusta. Et se on varmaan tota, niin yksi pointti, mistä niinku on iloinen, että on kannattajia alkanut olemaan ja riimit tekee jotain makeita juttuja. Et kyllähän nykyään tota, niin populaarimusiikissa niin on niin hienoja biisejä, että sieltä vaan kopioita ja niitä riimittämään. Et ei ole enää ainoastaan se taas kansa tähtää kentän katsomaan. Et vähän räppiä mukaan ja hyvää tota, kenttä. Aivan, sitä odotan. Hei, tota, ei meillä kai tässä muuta. Tota, niin kiitos paljon ja kiitos. Hyvää kesää. Ja, kiitos. Tota, niin kaikkea hyvää jatkoa. Kalju voitetaan, mutta sitten on seuraava. Mikä se on? Se jää nähtäväksi, ei tiedä. Ei tiedä. Ja tota, jäädään odottelemaan kirjaa. Tota, niin. Kiitos paljon.